tekemisissä monet ajat ja oppilaistansa ja niiden oppilaiden saavutuksista ja kaikista, mitä hän oli heidän kanssa tehnyt. Ja minulle tietenkin tämä kyllä on myöskin lähtökohta, koska minä vietin ensimmäiset elinvuoteni 7-vuoteen saakka tuolla Matkanivan vanhan koulun tiloissa. Ja siellä sai elää lapsuudessa rikasta elämää, katsella sitä kouluelämää. Ja niinpä tavallaan melkein siellä koululla asuinkin, että tuli mentyä sitten vähän nuorempana kouluun. Mä olin jo 6-vuotiaana, sitten menin varsinaisesti oppilaksi ensimmäisen luokalle. Juuri tässä koulussa. Hienoja muistoja myöskin joulusta ja mahtavista Matkanivan koulun 6 juhlista, jotka saattoi ihan pienenä poikanakin kokea. Ja siellä sitten possut jaettiin pussissa lapsukaisille ja näitä juhlia tosissaan valmistettiin. Ja isältä opin myöskin omaa työtäni varten valtavan paljon siitä, kuinka hirveän tärkeää on lapsille ja nuorille niin äitienpäiväjuhla kuin kevätjuhla, kuin joulujuhla, ja sitä valmistetaan ja sitä ollaan tosissaan sen asian kanssa. Ja isä tykkäsi tehdä niitä juhlia ja minäkin olen käynyt perästäpäin ihan samalla tavalla. Oli hienoja kokemuksia. Enkä koskaan unohda niitä aikoja, kun siellä Matkanivan koululla oltiin myöskin miettinyt perästäpäin, että kun puhutaan yhteisöllisyyden opettamisesta ja sosiaalisuuden opettamisesta, niin oli hienoja hetkiä. Mä muistan, kun oli myöskin välituntisen talvisaikaa siinä pihalla, kun sinne rakennettiin joukolla lumilinna. Ja se ei ollut vain pientä touhuamista, vaan se oli siis koulun yhteinen juttu, tehdään koulun yhteinen lumilinna. Ja isäkin taisi pyöriskellä siellä mukana niin innostamassa koululaisia sen saavuttamiseen. Oli pieniä arkisia asioita, mutta oli tärkeitä asioita varmasti lapsille ja nuorille. Oltiin ylpeitä, kun oli saatu hieno lumilinna sinne koulun yhteyteen. Tämmöisiä kaikkia mukavia muistoja tulee myöskin tästä vieressä olevasta Korkeankankaan maastosta, jossa on eräskin kerta tullut laskettua. Muistaakseni se oli semmoinen kova mäki nimeltään Imelä, jos mä muistan oikein. Näkee on kyllä siinä reuhan on siinä mäessä ja siellä on vähän kolhujakin kyllä, mutta pitää sitä tietysti kokeilla sitäkin mäkeä. Tässä oli mukava talvioheilupaikka. Ja myöskin kaikki nuo jokivarret tuolla Tirilän puolella ja tällä puolella myöskin. Siinä oli mahtavaa pikkupoikana laskeskella ja viettää talvisia hetkiä. Oli ilo tulla laulamaan näiden nuorten kanssa just tämän kylätalon teille. Hienosti, että olet mukana ja näin paljon väkeä. Kaikkia hyvää tälle kylälle ja sen ihmisille ja kylätalon toiminnalle ja kaikille yhdistystoiminnalle, mitä täällä Matkanivassa on. Oli ilo ja kunnia olla täällä esiintymässä ja laulamassa.